Eduskunnan täysistunto alkaa ja toimitetaan nimenhuuto. Neuvosto on 11.5. antanut hallituksen esitykset 48-54. Eduskunnalle on 10.5. toimitettu kansalaisaloite 3, terveydenhuoltolain 50. pykälän 3. momentti on muutettava. Eduskunnalle on annettu Suomen itsenäisyyden juhlarahasto Sitran toimintakertomus vuodelta 2016. Eduskunnalle on saapunut vastauksia 8 kirjalliseen kysymykseen. Valtioneuvoston jäseneksi nimitetyn Sampo Terhon tilalle on valittava jäsen suureen valiokuntaan ja varajäsen talousvaliokuntaan. Lisäksi perustuslakivaliokuntaan on aiempien valiokuntapaikkajärjestelyjen johdosta valittava uusi varajäsen. Edellä mainittujen toimielinten täydennysvaalit toimitetaan tiistaina 16.5. pidettävässä täysistunnossa ja ehdokaslistat on jätettävä keskuskanslian viimeistään 16.5. kello 11. Ainoan käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 3. asia. Edustaja Kai Turunen on pyytänyt vapautusta Suomen Pankin tilintarkastajien varajäsenyydestä. Puhemiesneuvosto puoltaa pyyntöä. Keskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy vapautuspyynnön. Ainoan käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 4. asia. Edustaja Toimi Kankaaniemi on pyytänyt vapautusta hallintovaliokunnan varajäsenyydestä. Puhemiesneuvosto puoltaa pyyntöä. Keskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy vapautuspyynnön. Ainoan käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 5. asia. Edustaja Toimi Kankaaniemi on pyytänyt vapautusta sivistysvaliokunnan varajäsenyydestä. Puhemiesneuvosto puoltaa pyyntöä. Keskusteluun on päättynyt. Eduskunta hyväksyy vapautuspyynnön. Ainoan käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 6. asia. Edustaja Toimi Kankaaniemi on pyytänyt vapautusta eduskunnan tilintarkastajien jäsenyydestä. Puhemiesneuvosto puoltaa pyyntöä. Keskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy vapautuspyynnön. Tässä ja edellä olleissa kohdissa 3-5 tarkoitetut hallintovaliokunnan, sivistysvaliokunnan, Suomen Pankin tilintarkastajien ja eduskunnan tilintarkastajien täydennysvaalit toimitetaan 16.5. kello 14 pidettävässä täysistunnossa. Ehdokaslistat on jätettävä keskuskanslia viimeistään 16.5. kello 11. Ensimmäiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 7. asia. Käsittelyn pohjana on työelämä- ja tasa-arvovaliokunnan mietintö 5. Nyt päätetään lakiehdotusten sisällöstä. Yleiskeskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy hallituksen esitykseen 35 sisältyvien ensimmäisen ja toisen lakiehdotuksen sisällön mietinnön mukaisena. Lakiehdotusten ensimmäinen käsittely on päättynyt. Lähetekeskustelun varten esitellään päiväjärjestyksen 8. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että asia lähetetään lakivaliokuntaan ja keskusteluun. Edustaja Vartia. Arvoisa rouva puhemies, pysäköintivirhemaksun suuruus on nykylain mukaan 20 euroa. Lisäksi sisäasiainministeriön asetuksella voidaan säätää korkeammasta pysäköintivirhemaksusta kunnassa tai sen osassa, jos liikennetiheys, paikoitustilojen niukkuus, pysäköintivirheiden määrä, liikenteen sujuvuus tai muut liikenteelliset syyt sitä vaativat. Pysäköintivirhemaksun enimmäismäärä on 60 euroa. Määrä on kuitenkin virheen laadusta riippumaton. Virheellinen pysäköinti aiheuttaa usein vaaratilanteen muulle liikenteelle. Esimerkiksi suojatien eteen pysäköinti aiheuttaa vaaratilanteen, jossa suojatietä ylittävä jalankulkija ei pysäköidyn auton vuoksi näe tulevaa liikennettä, eivätkä autoilijat näe jalankulkijaa. Tilanne on vaarallinen erityisesti lapsille. Lain mukaan auton täytyy olla vähintään 5 metrin päässä suojatiestä, mutta moni autoilija pysäköi suojatien eteen tästä huolimatta. Liikenteen vaarantumisen aiheuttamasta pysäköinnistä tulisi voida määrätä korotettu sakko. Liian alhainen pysäköintivirhemaksun taso näkyy tietoisena väärinpysäköintinä, mikä ei ole pysäköintivirhemaksujärjestelmän tavoitteiden mukaista. Arvoisa puhemies, kaikessa yksinkertaisuudessaan. Jos pysäköit auton, maksat maksun, maksu menee umpeen ja saat sakon, se on suuruudeltaan yhtä paljon kuin jos pysäköit niin, että auton pysäköinti aiheuttaa aidon vaaratilanteen. Tämän vuoksi katson, että vaarallisesta pysäköinnistä tulisi voida määrätä kaksinkertainen sakko. Ja Heinonen. Rouva puhemies, on mukava olla vihreän edustajan, edustaja Vartian kanssa samaa mieltä. On varsin perusteltua, että tällaisissa paikoissa, missä auton
väärä pysäköinti aiheuttaa selkeän vaaran taikka uhkatilanteen taikka sen, että palo- ja pelastusajoneuvot eivät pääse tarvittaessa esimerkiksi oven läheisyyteen taikka hoitamaan vaikkapa tulipalotehtävää, niin olisi mahdollisuus korotettuun pysäköintivirhemaksuun. Pidän myös myönteisenä sitä, että tuo yksityisten parkkifirmojen taikka sakottajien mahdollisuus on nykyään jälleen voimassa. Pitää olla keinot puuttua myös talojen pihoissa oleviin parkkeerauksiin, ja niissä nämä yksityiset toimijat ovat varmasti tehokkain keino. Arvoisa puhemies, yksi asia minua ihmetyttää kyllä on se, että meillä maaseudulla kun on pysäköintikieltoalueita, ja jos kunnalla ei ole käytössä pysäköintivalvontaa, niin poliisi ei näihin puutu käytännössä lainkaan. Ja tämä täytyisi saada kyllä toimimaan niin, että pysäköintikieltomerkillä olisi täysi vaikutus myös niillä alueilla, missä ei erikseen pysäköinnin valvontaa ole. Arvoisa puhemies, aivan lopuksi mielestäni myös tämä edustaja Guzeninan aikanaan tekemä aloite siitä, että kotipalvelut ja kotisairaanhoidot ja nämä taas saisivat toisinpäin joustoa näissä lyhytaikaisissa pysäköinneissä, niin olisi aiheellinen ja se ansaitsisi kyllä etenemisen niin, että voitaisiin tällaisia nopeita piipahduksia esimerkiksi sairaiden tai ikäihmisten luona tehdä ilman, että se auto täytyy jättää kovin mahdottomien teiden päähän. Edustaja Kulmala. Arvoisa rouva puhemies, edustaja Vartia on aloitteessaan oikeilla linjoilla. On olemassa monenlaisia pysäköintejä ja monesta virheellisestä pysäköinnistä ei ole kuitenkaan mitään haittaa tai vaaraa liikenneturvallisuudelle. Pidän erikoisena, että kun auton pysäköintiaika ylittyy, niin tästä rikkeestä ajoneuvon omistaja tai haltija saa samanlaisen rangaistuksen kuin suojatien eteen virheellisesti pysäköidystä ajoneuvosta. Virheellinen pysäköinti aiheuttaa usein vaaratilanteen myös muulle liikenteelle. Tällöin myös poliisi voi kirjoittaa sitä rangaistusvaatimuksen. Tieliikennelaki 3 pykälä kertoo tienkäyttäjän yleisistä velvollisuuksista. Sen mukaan tienkäyttäjän on noudatettava liikennesääntöjä sekä muutenkin olosuhteiden edellyttämää huolellisuutta ja varovaisuutta vaaran ja vahingon välttämiseksi. Tienkäyttäjä ei saa tarpeettomasti estää tai häiritä liikennettä. Tieliikennelaki 27 kertoo pysäyttämistä ja pysäköimistä koskevat kiellot. Sen mukaan ajoneuvoa ei saa pysäyttää eikä pysäköidä sellaiseen paikkaan eikä siten, että siitä aiheutuu vaaraa tai että liikenne tarpeettomasti estyy tai häiriintyy. Pysäyttäminen ja pysäköinti on kielletty muun muassa 5 metrin matkalla ennen suojatietä. Molemmissa tapauksissa poliisi voi kirjoittaa ajoneuvon kuljettajalle rangaistusvaatimuksen. Laki ajoneuvojen siirtämisestä 5 pykälä. Ensimmäinen momentti kertoo ajoneuvon siirrosta pysäköimistä koskevan säännöksen perusteella. Sen mukaan, jos ajoneuvo on pysäköity pysäköimistä koskevan säännöksen vastaisesti tielle, tienpitoviranomainen tai kunnallinen pysäköinninvalvoja voi suorittaa lähi- tai varastosiirron aikaisinta 2 vuorokauden kuluttua säännösten vastaisen pysäköinnin alkamisesta. Saman pykälän 4 momentissa kerrotaan, että jos ajoneuvon pysäköinnistä aiheutuu vaaraa liikenneturvallisuudelle, poliisi on velvollinen viipymättä siirtämään ajoneuvon. Jos pysäköinti aiheuttaa huomattavaa haittaa tien käytölle, poliisi, tienpitoviranomainen tai kunnallinen pysäköinninvalvoja voi toimittaa lähi- tai varastosiirron viipymättä. Mielestäni nämä edellä mainitut pykälät pitäisi olla aktiivisesti käytössä ja pysäköinninvalvonnassa riittävästi henkilökuntaa. Arvoisa puhemies, arvostan erittäin paljon kuntien ja kaupunkien suorittamaa pysäköinninvalvontaa. Ilman valvontaa olisi täysi kaos pysäköinnin osalta. Kukin pysäköisi ajoneuvonsa mihin haluaisi. Valvonnan tulee olla myös läpinäkyvää ja avointa ja niin varmaa, ettei yksikään pysäköintivirhemaksu muutu oikeusasteissa. Silmiini pisti,
Helsingin Sanomien uutinen noin vuoden takaa. Siinä kerrottiin, että joka kymmenennestä parkkisakosta valitetaan Helsingissä ja lähes puolet valituksista menee läpi. Yksityinen pysäköinninvalvonta on vielä sekavampaa. Samassa uutisessa kerrottiin, että kuljettaja oli saanut sakot omassa taloyhtiössä omaan parkkiruutuun pysäköimisestä. Ymmärrän hyvin, että tällainen tapaus on selvä ylilyönti ja inhimillinen virhe valvojalta, ja tilanne on toivottavasti korjattu. Tärkeintä lienee kokonaisuutta ajatellen, että liikennemerkit ovat selvät ja helposti ymmärrettävät. Tällöin molempien, niin kuljettajan kuin valvojankin, on helppo niitä tulkita. Pidän myös hyvänä, että parkkikiekkojen ulkoasussa ei tarvitse olla enää yhtä tarkka kuin ennen. Siinä voi olla vaikka akuankan kuva. Pääasia lienee, että niihin on lähtöaika merkitty selvästi. Arvoisa puhemies, en pidä edustajan vartijan tekemää lakialoitetta huonona, mutta meillä olisi jo tälläkin hetkellä mahdollisuus puuttua liikenneturvallisuutta vaarantaviin pysäköinteihin riittävästi, mikäli valvojia ja aktiivisuutta olisi riittävästi ja lakia tulkittaisiin oikein. Tutkimusten mukaan kiinnisjäämisriski on paras tae lakien noudattamisesta, ei rangaistusten koventaminen. Edustaja Mikkonen. Arvoisa puhemies, mielestäni edustaja Vartian lakialoite on varsin kannatettava. On hyvin ihmisten oikeuden tajun mukaista se, että jos pysäköintivirhe aiheuttaa enempi vaaraa, niin silloin se virhen maksukin olisi korkeampi. Ja aivan kuten aloitteessa todetaan, niin tämmöinen liian alhainen maksu voi johtaa siihen, että ei juurikaan välitetä siitä, vaan pysäköidään miten sattuu, ja kuitenkin nimenomaan ne vaarallisen pysäköinnin paikat on sellaisia, mistä voi aiheutua suuria ongelmia, ja on huono, jos ajatus ihmisillä on, että maksut on niin pieniä, että mieluummin maksan sen, kun mietin, että mihin pysäköin. Toivon, että tämä lakialoite etenee, ja todellakin niin uskon, että suomalaiset hyvin laajasti ymmärtävät sen, että vaarallisista pysäköinneistä on aivan kohtuullista olla korkeampi maksu kuin vaan tämmöisestä pysäköinnistä, joka ei sinänsä toki on niin kuin lainvastainen, mutta siitä ei aiheutu niin paljon vaaraa kuin toisista tapauksista. Edustaja Tolppanen. Puhemies, minun mielestäni tässä pysäköintisysteemissä meillä Suomessa on tällä hetkellä jo nyt viidakon lait ja laki lonkalla. Meillä on niin paljon yksityisiä pysäköinninvalvojia, ja niitä käytetään erittäin paljon esimerkiksi juuri vuokra-asuntoalueilla, missä on vähän pysäköintitilaa. Siellä käy jopa niin, että kun sinne muutetaan ja muuttoauto ajetaan oven eteen, niin siihen tulee pysäköintivirhemaksu, koska ei sinne saa pysäköidä. Tämä on minusta täysin käsittämätöntä. Siis jonkinlainen talonpoikaisjärki pitäisi olla tässä käytössä. Sinänsä, että jos pysäköidään vaarallisiin paikkoihin, niin se on ihan ok, että siitä myöskin rangaistaan. Mutta se, mitä tässä lakiesityksessäkin todella todettiin, että alhaisin maksu on 20 euroa, mutta tuo 20 euroa taitaa olla semmoinen kauas jäänyt kaunis kirjaus sinne, että taitavat olla vähintään sen 60 euroa ja jopa sen ylikki silloin, kun yksityiset laskuttavat. Ainakin meillä oli jopa yli sen, toki niitä sitten oikaistiin jonkin verran. Mutta semmoinen jonkinnäköinen järki pitäisi saada siihen, että mitä tämä nyt maksaa, tämä väärin pysäköiminen. Ja juuri se, että onko kysymyksessä vaaran aiheuttaminen, onko kysymyksessä se, että se pysäköintiaika ylittyy minuutilla tai kahdella tai viidellä minuutilla, kuinka nyt tahansa, että mikä on niin kuin se kohtuus missäkin. Ja on muistettava, että vaikka kansanedustajille esimerkiksi 60 euron pysäköintivirhemaksu ei ole paljon, niin työttömälle, joka sen myöskin saattaa saada ja saakin silloin, kun pysäköi väärin, niin se on hirveän iso määrä. Että näitä pitäisi kyllä vähän kohtuuntaa. Mun mielestä olisi paljon parempi, että meillä näistä virhemaksuista siirryttäisiin ylipäätäänkin ansiotuloista laskettaviin virhemaksuihin tai ansiotulosta laskettaviin sanktioihin. Silloin ne olisivat kaikille samanlaisia. Jos sanktio on 40% tuloista, niin se on kaikille sen 40% tuloista. Jos se on 10%, niin se on silloin kaikille 10%. Se on tasapuolista. Ei suinkaan se, että se on tasasuuruinen. Se ei ole tasapuolista. Edustaja Talvitie.
Arvoisa puhemies, niin kuin tässä keskustelussa on tullut esiin, niin lainsäädäntö tosiaan antaa pysäköintimaksuille sen ala- ja enimmäisrajan. Enimmäisraja on 60 euroa ja alaraja 20 euroa, mutta muuten pysäköintivirhemaksu on kuntakohtainen. Kunnat pystyvät myöskin määräämään sen, että minkä vertaan sitä otetaan. Tässä lakialoitteessa on hyvää se, että siinä nimenomaan kerrotaan tästä vaaratilanteesta ja esitettäisiin siihen kaksinkertaistusta. Silloin se ei olisi tavallaan minkään euron summainen, vaan se olisi kaksinkertaistus siihen summaan, mitä on sillä hetkellä siinä tilanteessa käytössä. On totta, että virheellinen pysäköinti saattaa aiheuttaa vaaratilanteita, sen kaltaisia vaaratilanteita, jotka on melkein rinnastettavissa siihen, että ajaa liikenteessä ylinopeutta tai alkoholivaikutuksen alasena tai muuten vaarantaa liikennettä. Ja jos ajatellaan niitä tilanteita liikenteessä, niin me ollaan lakivaliokunnan kanssa kuulemisissa viimeisinä vuosina näihin paneuduttu, ja niissä kuitenkin euromäärät on huomattavasti suurempia kuin 20 euroa tai 60 euroa. Että siinä mielessä niin tämä lakialoite on ihan kannatettava. Henkilökohtaisesti tietenkin harmittaa, että tähän olisi myöskin ollut varmaan mahdollisuus saada enemmänkin allekirjoituksia, jos olisi ollut laajemmin tiedossa, kun tätä aloitetta on tehty, mutta yleisesti ottaen niin aloite on varsin kannatettava. Edustaja Outi Mäkelä. Arvoisa rouva puhemies. Aloite on hyvä ja siinä mielessä hyvä, että se herättää keskustelua tästä vaarallisesta pysäköinnistä. Täytyy sanoa, että kun liikenteessä paljon itsekin kuljen, niin olen hieman huolissani siitä, että onko välinpitämättömyys lisääntynyt vai onko toisaalta myöskin tässä pysäköinnin ohjeistuksessa sen selkeyttämisessä tarpeita. Viime aikoina olen huomannut, että tämmöinen rinnakkaispysäköinti on lisääntynyt erityisesti täällä pääkaupungissa, ja siitä olen todella huolissani, että se aiheuttaa monesti tilanteita, joissa pienet kadut tukkiutuvat, ja ehkä se on tämmöinen keskieurooppalainen ilmiö, että pistetään vilkut päälle ja lähdetään asioille, mutta se ei ole Suomen hengen eikä liikennekulttuurin mukaista, ja tässä mielessä olisin sitä mieltä, että myös liikennepysäköinnin valvontaa olisi syytä edelleen lisätä. Uskon, että se tuottaa kyllä takaisin siihen panostetut resurssit. Mutta aloite itsessään on hyvä keskustelun avaus. Edustaja Rossi. Arvoisa rouva puhemies. Sikäli mielenkiintoinen lakialoite, että hyvä tarkastella myös pysäköintiä ja siihen liittyviä kysymyksiä lainsäätäjän ja lainsäädännön näkövinkkelistä. Kyllähän käytännössä tietyn tyyppistä röyhkeyttä ilmenee, piittaamattomuutta ilmenee pysäköinnissä, ja jos maksu on, ainakin tuntuu jostakin pieneltä, niin sillä ei sitten ole juuri merkitystä. Kuitenkin on syytä lähteä siitä myös, että ei pysäköintivirhemaksutkaan saa olla mitään kuntien rahastusautomaatteja. Valvontaa menee varsin paljon myös rahaa, joten vaikea sanoa, kuinka paljon se sitten nettona kunnille käytännössä tuottaa, mutta tulee mieleen, että kun teknologia kulkee eteenpäin, niin varmaan pysäköijienkin ja autolla liikkuvien kannalta on eduksi se, että päästään järjestelmiin, jossa se pysäköintiaika ei olekaan joko etukäteen maksettu tai sitten perustu johonkin tarkkaan aikaan, vaan maksaa siitä ajasta, minkä pysäköi. Ja se on silloin reilua, silloin ei myöskään tule niitä muutaman minuutin takia joskus pahimmillaan sattuvia virhemaksuja. Ja tältä osin kyllä niin teknologia tulee meitä auttamaan, ja tätä pitää viedä kaiken kaikkiaan eteenpäin. Eräs ongelma, mikä tähän liittyy myös, on nämä diplomaattikilville varustetut autot. En ole ihan varma, että kuinka paljon heitä pystytään perimään sitten lähetystöltä pysäköintivirhemaksuja, mutta tavallaan antaa kyllä väärän kuvan aina tietyn valtion tai joidenkin valtioiden toiminnasta ja heidän edustajien toiminnasta, jos tällaista ilmenee, että minä en tiedä, että mikä hymiömerkki siinä olisi sitten paikallaan, ehkäpä ne suupielet alaspäin näihin autoihin tai jotakin muuta vastaavaa ryhtymättä mihinkään kansalaistoimintaan asian tiimoilta, mutta että kyllä minusta diplomaattienkin pitää noudattaa lainsäädäntöä. Ja yksi pieni ongelma vielä, joka meillä näissä pysäköintiasioissa on jakeluautot, jotka joutuvat pysäköimään monesti sellaisiin paikkoihin, jossa se tavallaan ei olisi kunnolla edes sallittuakaan. Ja näihin pitäisi löytää kyllä vastauksia, että mitenkä sitten saadaan mansikat ja muut tuotteet vietyä aina turvallisesti ja hyvin perille. Edustaja Heinonen. Rouva puhemies, on hyvä, että hallitus on
tässä pysäköintiasiassakin myös turhaa byrokratiaa purkanut. Meillähän oli äärimmäisen tarkkaan säädeltyä jopa tekstikoosta ja väristä ja muodosta lähtien kaikki parkkikiekoissa. On hyvä, että liikenneministeri Berner on ollut näissä aktiivinen ja tuonut niin kuin maalaisjärkeä näihin. Välillä tuntuu siltä, että näissä mennään niin kuin, ei maalaisjärki edellä, vaan pilkku edellä, ja on hyvä, että niitä on muutettu. Ja hyvä, että nyt tämä aloite, jossa esitetään korotusta nimenomaan näihin vaarallisiin pysäköinteihin tai vaaraa aiheuttaviin pysäköinteihin, niin tulee liikennevaliokunnan käsittelyyn, ja toivon, että tämä aloite siellä saa myönteistä selvittelyä, ja toivoisin, että tämä edustaja Guzeninan aikanaan tekemä esitys maksuttomasta pysäköinnistä kodinhoitajien ja kotisairaanhoitajien kohdalla, niin voisi nousta vaikka tässä samassa keskustelussa esille. On kohtuutonta, että silloin kun käydään tekemässä tällaista työtä, että käydään esimerkiksi viemässä lääkkeitä tai kotisairaanhoito piipahtaa siellä ikäihmisen tai muuten hoitoa tarvitsevan luona, niin siellä ensimmäisenä on parkkipirkko sitten iskemässä lappua ikkunaan. Niin tällaisiin ratkaisuihin pitää löytyä mielestäni myös sellainen maalaisjärjen ja ratkaisu, joka kestää sitten tarkastelua siitä näkökulmasta. Mutta on hyvä, että tällaisia aloitteita tulee, ja tästähän jää ihan hyvä mieli, kun on päässyt kehumaan sekä vihreää että demaria tänään. Eli kun hyviä esityksiä tulee puolueesta kuin puolueesta, niin annetaan niille tuki silloin. Edustaja Ruoho. Puhemies. Tosiaan pysäköintivirhemaksuilla on merkityksensä, että järjestelmä on luotu tarpeeseen, että ei autoilijoiden kiusaksi, kuten se ymmärrettävästi PVM:n saaneista usein tuntuukin. Ja kuten tuossa aiemmin edustaja Tolppanenkin toi esiin, niin kyllä se todella kirpaisee varsinkin pienituloisten taloudessa. Mutta todellakin hälytysajoneuvoille kuin sitten myös erilaisille huoltoajoneuvoille on oltava tilaa kulkea, eikä pysäköinti saa aiheuttaa vaaraa esimerkiksi jalankulkijoille, varsinkin näissä suojateiden läheisyydessä. Mutta haluan vielä korostaa, kun tuolla edustaja Kulmala aiemmin toi esiin sitäkin, että olennaista on todellakin tämä kiinnijäämisriski, mihin me tarvitaan, että on näitä pysäköinninvalvojia riittävästi, että se takaa sen lakien noudattamisen, ei niinkään se rangaistuksien komentaminen, mutta kiitän kuitenkin edustaja Vartiaa lakialoitteesta. Vartia. Mies, haluan lausua kiitokseni täällä pidettyille puheenvuoroille. Se, mistä tässä on kyse, on se, että suojatien eteen pysäköity auto on pahimmillaan äärimmäisen vaarallinen. Jokainen sen meistä tietää. Jos ajatellaan lasta, joka ylittää katua, hän ei välttämättä osaa enää kadulle astuttuaan pysähtyä auton jälkeen katsomaan, että tuleeko sieltä auto. Ja tämä on se, mihin tässä pyritään puuttumaan. Tehdään erityisesti lapsille, mutta myös kaikille muillekin liikenteessä liikkumista turvallisempaa, ja sitten tässä tietysti huomioidaan myös pelastustiet. Koska istun oppositiossa, niin esitän Kainon toiveen, että viette asiaa eteenpäin. Olisi hienoa, jos tähän saataisiin parannusta. Keskustelu on päättynyt. Asia lähetetään lakivaliokuntaan. Pöydällepanoa varten esitellään päiväjärjestyksen 9. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että mietintö pannaan pöydälle 16.5. pidettävän täysistuntoon. Tämä hyväksyttäneen. Hyväksytään. Mietintö pannaan pöydälle 16.5. pidettävän täysistuntoon. Ja samoin menetellään päiväjärjestyksen asian 10. osalta. Eduskunnan seuraava täysistunto on tiistaina 16.5. kello 14. Ja tämä täysistunto on päättynyt.